ensimmäinen lähtö on tosiaan Järvi, lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon, ei tule kenkään tekemään. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Rupes tuon nokka-akselin Stefan vuotamaan. Olisin halunnut sitä siitä huolimatta penkittää. Ei siitä tullut mitään, kun on niin helvetin laihalla. Ei siinä mitään, puotin putkipunaisena tuonne motonettiin ja takaisin. Ja nyt vaihdetaan tuo Stefani päästään vielä tänään päräyttämään. Lupaava alku, vaikka todella huonosti se tuo moottori käy, niin kuin, mutta tämänhetkiset nämä lukemathan on niin 7 tonnissa 156 ja 8 tonnissa 163, mutta ne nyt voi olla, että ne vähän puttoo siitä, kunhan lämpii enemmän tuo hydrauliöljy, niin ei se yleensä lämpöisenä sitten anna ihan noin kovia paineita, mutta todella huonosti käy, että tämähän kaasari nyt varmaan on tässä syypänä. Tarvii siihen ruveta vähän kahtelemaan tuolta ehkä pienempiä sisäkurkkuja. Positiivinen yllätys, mutta eihän se niinku ajettavissa vielä tuo kone ole, että alla siellä on niin heikot lukemat, että se käyttöalue olisi vain 6-8, niin. Sitten siitä virran jakaja heittäytyi irti, sehän lieppasi jonkun verran kyllä, ja syykin oli tiiossa, että kun on käsivaralla koneistettu se jakaja uraa sinne nokan piehän, niin ei ihan keskelle ole sattunut. Pitää nyt vähän tuota hitsailla. Toivon mukaan huomenna sitä virranjakajataan, että saa sen takaisin kiinni. Ja ei muuta kuin uusia yrityksiä sitten, mutta luultavasti tuo kammio pitää heittää sitä pois. Ja mulla on nyt on mopot siihen kiikarissa, mutta ne ei ole vielä rantautunut itselle. Mutta tuota, yritetään niistä hiertää kauppa loppuun. Ylävoima tosiaan on hyvä, että tuota, toivottavasti jos vaan paranee vielä, niin kaikki on kotiin päin.